Kapinaa olen suunniteltu jo kauan. Mä tiedän, että se välttämättä tulee helpottamaan maailman korruptoitunutta elintilaa. Mutta silti saisin kostettua monen ihmisen puolesta. Tässä maailmassa eläminen on kuin unta. Painajaista, jossa mikä tahansa asia voi muuttua muutamassa sekunnissa. Esimerkkinä ilmasto. Sinä sä oot. Tuli hakemaan vettä. Kiit. Hei, teillä on vielä aika lähteä karkuun, mä käyn ilmoittamaan muille. Ei mitään tietoa, olikohan yksi päällikön monista palkkaamista murhaajista.
mutta parhaimmalla tuurilla niin hän on jo matkaamassa tänne päin. The silence, the sound, the tide, the wake, the sword, the spirit, the soul ablaze.